Mä katsot sen vaan. Oo. Mitä? Pyörität vaan siihen ympärille sitä sinne. Ihan painat pohjaa sen napin. Tämä sytyy. Ai se vaan hyvää. Mitä tarvii vähän? Teet sitten semmosen viivan siihen, mistä sytyyt. Laita sen rattaan, että vedät viivaa, jos sytytät siitä. Aina tämä sytyy. Älä pistä sormia. Ota se pullo ja siitä niinku sinne liekiin heiti. Pitää olla nopea. Häh? Onko se aion toisella puolella? Oo. Hetikö portistaat ulkona? Auta tuo. Olla nopea. Miten me sytytetään? No niin, se lähti helvetti. Niko, älä työnnä sitä sykkäriä sillä kun käytät liekiheittimenä sitä pulloa.